Pääsitkö Stein? Pääsitkö Stein? Mä olen siis täällä kameroiden ristitulessa. Täällä on mun oma show ja täällä on tää päälähetys. Ja täällä on päälähetyksen äänittäjä. Ja ehkä tää aika oli niin lyhyt näitä kameroiden kanssa totuuttelemiseen, että niinku sitä ei ehkä kerennyt ihan oppia silleen, että olla luonnollisesti. Te zoomaalit, teet hyvä matsku. Koko tämän prokkiksen ajan mulla tippui paino 7 kiloa. Kun mä jännitän sillä, että mä en syö. Mut nyt on ihan mielettömät fiilikset. Mä en jännitä enää mitään. Loistavaa. No niin, heti täältä Extran puolelta tervehdys. Ei ole saanut itsestään sitä esiintyä, mikä normaalisti on. Ja kun moottorit ampuivat sankarin matkaan. Jos tulee kattoo keikkaa, millä mä vedän, niin vedän tollakaan siellä. Ei ole ihme, että kaveri pääsi jatkoon. Kun noita on nyt katsellut telkkarista, että hetkinen, että tosta olisi voinut pistää ehkä vähän isomman luvun vielä silmää. Olisi ehkä vielä voinut antaa niinku enemmän kaikkensa tohon niinku peliin. Ihan alkukarsinoista saakka on ollut täysillä mukana koko ajan, että esiintymiskokemusta on saanut tosi paljon lisää. Sehän on tosi Tuli liiankin hyvää palautetta sieltä, niin sitten oli vähän liiankin hyvissä fiiliksissä itsestään. Hei, kiitos. Sä oot päivän paras. Loistavaa. Paras. Ne kyllä sanoo, että mä olin päivän paras. Ne sanoo, että on päivän paras. Ja ihmisethän ajatteli, että mä olin ylimielinen. Saattaa siinä vähän semmoistakin olla. Mitä sä haet täältä kilpailulta? Haetko sä voittoa vai mitä? Levityssopimusta lähinnä. Eka mä ajattelin, että tää kilpailu, mä olin niin tässä kilpailussa mukana silleen henkisesti, mutta sit mä täysin, että tää on vaan niinku, että kuinka suuri osa tää oikeesti on mun elämää. Ja tää on vaan niinku, tää kuulostaa tyhmältä, että tää on vaan Suomen Idols. Niin. Ehkä tässä vielä jotain toista kautta sitten. Ei tässä mitään hätää. Elämä jatkuu. Elämä jatkuu. Aivan varmasti. Elämä jatkuu. Elämä jatkuu. Elämä jatkuu. Mun elämä jatkuu. Minä menen kotiin. Maanantaina töihin ja... Mennään eteenpäin. But yeah, it's life, but life must go on. No mä takaisin armeijaan, että ei sen kummempaa. Joo. Tehdään se loppuun ja sit katsotaan, mitä tapahtuu. Katellaan, jos tästä joku tie irtoaisi ehkä jonnekin suuntaan. Että... Soita nyt, sydän rakastaa, ding ding, sydän haluaa, ding ding. Ainakin nyt vielä jatkuu tanssiorkesterin kanssa keikkailua. Musiikkiopissa 17-vuotiaaksi, jota rakastaa. Ainakin mä jatkan koulua, suoritan sen kunnialla loppuun, niin kuin mä toivoinkin lähinnä, että sais sen pois alta ennen kuin höyssättää mitään muuta. Kai se pitää opiskella. Jos se tämä lääkäri oli sitten se oikea uravalinta. Haaveena olla hyvä ihminen. En tiedä, pitää vielä katsella. On niitä bändiviritelmiä, että... Sitten itse asiassa on tullut aika hyviä tarjouksia nyt. Kun ihmiset on NS löytänyt mut, niin ihan tuolla musiikin sarallakin, että mulla ei ole mitään hätää. Jos joku on varma, niin se on ihan varma, että Idolsin ei ainakaan enää tule. Että kyllä tää oli nyt tässä. Että jos ei nyttenkään natsannut, niin sitten ei se kyllä niin kuin, nyt täytyy antaa periksi, että sitten on jotain muita juttuja varmasti, mikä on sitten mua varten tehty. Onko Loora kaikki totta, mitä sinusta puhutaan? Kaikki rakastivat minua ja minä rakastin kaikkia. Eli totuus on tulkinnanvarainen asia. Jatkuu. Jatkuu.
Täällä Pöllölaaksossa aletaan pikkuhiljaa mennä kohti finaaleja. Todistajia on kuulusteltu omien ryhmiensä epäilyistä, eli voittajaehdokkaista. Outoja voimia. Mun kakkulat lensi mäkeen. Kupera, nyt katsomaan sitä todistajien kuulustelunauhaa. Jos saataisiin siitä jokin johtolanka. I'm just too far from where you are. I wanna come home. Siinä on hyvä paketti silleen, mitä poppadilla tarvitaan. Että hyvä ääni, karismaa löytyy, itseluottamusta ja ulkonakin on varmasti tyttöjen mieleen. 29% kaikista annetuista äänistä sai. Panu oli mun suosikki kans. Mun mielestä hän oli ryhmän paras, vaikkakin oli kova tasoryhmä. Juha Vuorsola! Mun mielestä siinä oli kuitenkin semmoinen varmuus siinä biisissä ja biisin valinta oli ehdottomasti hyvä. Että itse ehkä epäonnistuin hiukan siinä. Olen tosi iloinen sitä Panun puolesta. Että kyllä mä näin osasin jo vähän niin kuin veikata, että kun sanottiin Juhan nimi, ajattelin, että kyllä se Panu varmaan sen vie. Ja niinhän sitten veikin. Panu Larnos! Ainut mä sanoin Panullekin, että ainut mistä mä oon tällä hetkellä katsellinen on se fiilis, mitä se tunnee. Se on tosi makea kokea se fiilistä. Se on ihan pihalla. Herätys! Kristiina Brask. Se on hyvä. Se pääsi jatkaa. Kristiina on nuori ja sillä on tosi persoonallinen ääni. Että musta tuntuu, että ihmiset niinku tykkäs siitä sävyystä just mikä sillä on siinä. Että erottu sillä lailla varmasti sillä. Mia Permanto. Se on ansainnut ton paikan. Se on tehnyt hirveän hyvän suorituksen. Tai se on kasvanut tämän kilpailun aikana. Niin mä olin tosi iloinen sen puolesta, että se pääsi jatkoon. Kristiina Brask! Se on persoonallinen tyttö ja saa nähdä, että sillä käy sitten finaalissa. Mä uskoisin, että aika hyvin. Se on sen verran erilainen. Varmasti on paljon kilometrejä Kristiinallakin eessä, mutta hyvä asenne sillä on. Mä tykkään Kristiinasta, että se on niinku kuitenkin tosi jalatmassa tyyppi, niin kuin se sanoi itsekin. Ja innostunut hirveästi tuosta laulamisesta. Aika paljon pitää mun harjoitella, että tekemistä on harjoitella kaikki kappaleet. Ari oli semmoinen omalainen persoonansa tästä porukasta ja niin semmoinen valopilkku kaikin puolin. 86% kaikista äänistä. Ari on paikkansa ansainnut. Siitä ei pääse mihinkään. Ari Koivunen. Mä kyllä sinne kova esiintyjä pääsi eteenpäin. Ari on kyllä hauska persoona ja kyllä se ansaitsi paikkansa, että tosi komias se veti tänään. Nyt ne linkkaa sen meidän Arin. Älkää haavoittako häntä. Kyllä tässä voi sanoa ihan hyvillä mieli, että ei sitä ainakaan huonolle hävinnyt. Now I'm bound by the life you left behind. Your face it haunts. Johanna on ihana, siis todella hieno ihminen. Ja ainakin tossa veti kyllä mun mielestä todella hyviä tunteella. All the sanity in me. Mulla oli ihan kanaa lihalla. Kädet, kroppa. Mahtava esitys. Johanna on tosi mahtava ja sillä on mahtavia juttuja ja semmonen rempselikko ja hyvä sydäminen ja avoin tyttö. Että kaikkia hyvää Johannalle. I'm the entertainer and I know just where I stand. Another serenader and another long-haired man. I'm happy for Christian because I know how much he wants to sing, you know. I know how much for him it's important. Musta voitto meni niin oikein kuin vaan voi mennä. Jätkällä on ruuhea ääni ja kokenut ammattilainen ja kaikin puolin mahtava tyyppi. Christian Mörman!
hän veti niin erittäin hyvä sillä semifinaalilla. Todella hyvä veto. Ja siis hauska tyyppi ja tämmönen siis makea tyyppi. Mun mielestä Anna on aivan ihana ja sillä on niin mieletön ääni, että kyllä se sen ihan ansaitsi, että näin on ihan hyvä, vaikka on vähän haikeampi. Kaikista eniten ääniä. No se sitä eniten halus. Tai en nyt tiedä eniten. Mä en itse ainakaan, mulla on ihan sama. Silleen jännästi eka tuntui vähän, että mä olisin ehkä halunnut, mutta nyt on silleen, tää on paljon parempi näin. Se on Annalle se paikka. Anna Abreu. Anna on aivan ihana ja ansaitsi tämän paikan. Mä oon tosi